älä se nimi on Jon Laksen, tervetuloa uuden video pari tai videoajana on jo Karjo Rock lähtölaskenta video päivä 2. Joo, en mä miettinyt äsken aloittaa uutta video, kun tuossa meni koirataluutta jo. Joo, ehkä mä menen vähän ilmemmalla, jos vaikin 11:30 alas laulukeikka YouTubeessa. Se nimi olis Joonas laulaa ulkona. Tai Joonaksen laulukeikka ulkona. Tommonen. En tiedä vielä. Katso nyt. Joo. Mä otan JBL:n mikrofonin ja läppäri mukaan. Ja puhelimen ja kolmio jatko. 5 asiaa, mitä mun pitää ottaa. Ja tietysti, hetkonen, 7 asiaa. Läppäri, JBL, puhelin, kolmio ja matkalaturi ja USB. Ettei akku lopu kesken. Se olis aika hullu tyhmää se, että loppuis akku. Joo, mut mä en tiedä mihin mä kaikki tungen. Että olis helpompi laulaa. Joo, pitäis varmaan tehdä ensi viikonlopun ja maraton jaksot valmiiksi, että varmasti tulee. Vois jo mennä ehkä keskiviikkona iPadille, tai sit, niin, en tiedä vielä, katson. Joo. Tänne hoitele Royce Rock juttuja. Mutta ei käsin sen enempää. Oi. Se on kohta latannut toi vihtojen viimein. Se 2 tunnin laulusetti. Yes. Ja täällä on avalla samassa paikassa olla. Joo. En ole lähtenyt sisälle vielä. Joo.
Pitäisikö ulkona kuvata laulun nimen jälkeen pari laulukoveria ulkoilta TikTokiin? No miksei jopa YouTubeenkin? Mun pitäisi sit ottaa pleikkarin mikki, eiku kuulokkeet niin mukaan. Ei. TikTok poistaa ääniä videolta. Onneksi YouTube ei tee sitä, että poista ääniä. Jos on tekijäoikeusjuttua. Joo, kyllä ärsyttävän ne tekijäoikeuden säännöt. Mutta joo. No, ei voi mitta. Se ajo tuohon. Noi autonsa. Joo. Mutta joo. Se on moro. Tilaa kanava nyt heti, tai tulee muuten. Hullusti videoita.